sairaan hyvän näkönen. Tuo katso tuossa. Joo, tuossa on just tollasta. Ihan nätti. Jumalauta. Niin mitä helvettä? Mitä helvettä? Istuuko tää tuossa meidän paikalla? Häh? Mitä sä luulet, että se tekee tai saa? Kohtaakaan me tulee dunk. Mikä ongelma teillä oli? Kyllä mä tässä saan olla. Niin jäi, ei oikeesti. Paino helvettiin, että hakataan sut. Okei, mä lähden, mä lähden. En mä mitään riitaa haluu. En vielä. Aijaa. Tää on mun paikka. Mä lataan tässä puhelin. Tää on mitään paikkaa, missä mä saisi olla. Muistatko mitä viime kerralla kävi? Haluatko turkaa? Aijaa, kuulin sä. Lähden mene. Tää on mun paikka. Tekemässä viikonloppuna. Mä oon ihan varma. Onks sä muuten jotain kokeetia tuossa? Ei saatana, maanantai. Matikan koe. Vittu. Häh? Matikan koe. Mitä helvetti? Selit. Me silloin maanantai. En maanantai, matikan koe. Ui hei, me ollaan muuten nyt niin syvällä. Mulla ei sun matikan kirja. Poltikan viikossa sun osaksessa. Hyvin paljon. Sitten Arnin kanssa kyllä leimutti kivasti. Ei oli jos muuta. Mitä viime viikonloppuna tapahtui? Mä en kyllä ihan muista kaikkea asioita. Mä muistan sen, kun mä otin yksi korkkia, sit mä näin pimenemään. Joo, nyt on ei kerkeä lukea matikasta. Ai helkkari, se on meillä kanssa maanantain. Mulla on yhdessä ristiä ja sit viikonloppuna. Ei tietysti lyhtää mieli meitä, mutta on pakko silti sinne mennä. Jatko kysyä sit Kallen tapaa? Oliko se nimi Kalle? Oli se, joo, se oli Kalle. Tai se uusi paikka. Jatko sit kysyä apua, niin se on hyvä. Niin on, se on arvoin kaikesta, mistä on varmaan lentänyt. No, pitikö pyydä sitä? Joo, mä voin kysyä. Tänä viikonloppuna juoda. Joo, tänään. Sorry shit. Voidaanko me olla vaan jotain treeneitä? Joo, kaikkiaan. Pystytkö sä auttaa sitten ensi viikon matikan kokeessa? Joo, kai mä voin. Jos muuta. No. Mitä helvettä mun pitää sanoa?